Se voisi sitä tosiaan olla.
siinä soitetaan pelkkää skuutteria. Mä näin Reetta sen, kun pitäisikö ruveta reenaamaan jotakin niinku maratonia varsin. Mulle tuli esimerkiksi Häijyt-elokuva mieleen. Reina on siis
se luu, kun se soi, niin sit, ei kun perhana soitaks samaa biisiä kuin minä. Mennäks me tonne vai? Sitten oli, oliko teillä Tamagotchi lemmikkejä? Mulla ei oo ollut, mut mä olisin halunnut. Mut vähän ikinä saanut sen, sitä. Joku aine, kun mulla olisi ollut, ja aivan niinku siis mulla oli vähän ehkä tarkoitus käydä tuon kotona ja kattoa tätä yhtä laatikkoa. Siellä on ehkä se. Ja sitten siellä olisi ollut myös vielä. En varmaan. Sulla muuten kasinoelokuvan kuvauksissa.
se oli viimeis, se oli viimeisen päälle se kuule pukeutuminen. Sen leikkiin sitten ja farkkutakki. Mä sain siskalta silloin se farkkutakki. Se oli ihan niin noin, että oli ollut tässä mulle tämmönen farkkutakki, ota vain sen. Mitäs mun ei mulla ole kasvaa niistä, mä tein ne. Mä saan parut tuona. Jos mä tänä Spice Girls. Kuka se onkaan näistä tänä? Se. Mitä on?
kissa nimeltä... No en nyt kyllä muista sitä kissaa nimeltä. En ole siis lukenut kauheasti kirjoja. Mullakin on jäänyt tuo lukeminen vähän niin kuin johonkin unolaan, mutta äänikirjana on. Mä en tiedä, mulle tuli jotenkin mieleen justiin, tuli tuossa, kun katsoit niitä elkkareja, niin tää Linna-ohjelmaa, niin naisvankilan pomo Kaisa Tammi, vanhojen vankilan johtajasta siis, tai siis hän on niinku kirjoittanut sen kirjan. Se oli hyvinkin mielenkiintoinen. Ja on yrittänyt parantaa naisvankien asemaa ja niin, onnistunutkin siinä aika hyvin. Tietenkin vankilaan kun joudutaan, niin sitä ollaan ihan syystä siellä, mutta tuota niin... Niin. Tai niin kuin Suomen lain mukaan jokainen yritetään saada yhteiskuntakelpoiseksi ja sinne sopivaksi. Ja hän on sitten tehnyt työtä tämän eteen. Sitten. Minkä ASMR-videon katsoit viimeksi? Sä et varmaan tiedä, että laitko ASMR-reetta. Onko sä koskaan? En ole ikinä kuullut. Ja no sä oot tällainen treeni, joka ne tekee. Innostunut aika paljon tässä viimeisen kahden vuoden aikana tekemään. Ja taisin muuten katsoa sun, tai siis kuunnella, mä paremminkin laitan sen yöpöydälle, niin taisi olla tuota Risteilyn pakkausvideo. Sähän katsoit aika paljon TikTokista, niin ja niitä ei tule. Mäkin muuten, kun tulee TikTokissa vastaan, niin rupeaa vaan tuijuttamaan sitä siinä. Mitä harrastusta et aloittaisi? Mulla meni hetken aikaa, että mä keksin, niin mun pitäisi laittaa siinäkin netissä niin kuin harrastuksia. Niin kieltämättä metsästys. Vaikka se onkin kieltämättä hienon ruoan. Te sitä huutamista. Hän on ne palloja. Eikö sä nyt saanut sitä kiinni? Kauhia traumat jäänyt siitä. Ja minä olen pelannut myös metallipuolella, eli poikien kanssa pesäpalloa. Mä voin sanoa, että se on vaarallisempaa kuin sorvan käynti. Herra Jumala, se pallo tuli. Suolaa ja rasvaa, mutta vasta kello 6 ei tule. Mäkin kyllä.
hävisi lapsuus. Sitä ei ole. Ei ole kukaan lapsuutta enää ollut. Itsellä mä sitä mietin tosi kauan sitten, tai siis joku oikeasti monta vuotta sitten, kun äiti hän sanoi, että minä en muista lapsuudesta yhtään mitään. Mutta miten sä et voi muistaa 30 täytäni niin kaikki hävisi. Juttu, ei, ei todella. Meitä on kaksi sitten. Joo, niin pitkästyttävä.
90-luvun, niin Spen & Sperrit. Joo. Ja Vesku Show. Se kone. Ja vasta kiinni nyt. Silmät kiinni nyt. Ja vasta kiinni nyt. Kyllä, että se legendaarinen Speri. No sekin. Sekin. Ja sitten se, että siis Sperin luonne. Se vihas häviämistä. Aivan. No niin. No, tässä on Taijalle sitä nielemistä nyt. Taijalle terveisiin. Otetaan vielä kaksi kysymystä. Joo. Eli kuka Disney-prinsessa olisit ja miksi? Haluatko sä vastata vastaan? Mä vaan itse asiassa. Se ei ole sinänsä prinsessa.
kun mennään baariin, niin me mennään. Joo, toivomaan. Mennään toivomaan tuota biisiä. Mä voin sanoa vielä, että se on tehty 98 vuonna, tämä julkaistu. No mulle tämä oli tosi vaikea valinta, koska minä itse tykkään katsoa tosi paljon Disney-elokuvia. Vaikka mulla ei enää Disney Plusa olekaan, koska ne nosti 2 eurolla sitä niin kuin hintaa. Meitä on 2 kammottavaksi, kun maailma kaipaa pelastusta.
Ei, sehän oli Pokemon, sitten tuli Digimon. Digimon ei ollut nyyriä. Niillä oli kyllä Lemsaa. Oli Pokemonkin Lemsaa. Keräsitkö muuten mitään lapsen? Laivalta näitä. Näitä senkin koristeita, niitä tikkuja. Totta muuten. Ei enää nykyisin oo. Ei. Eikä. Oisko mä tuolla? Ois muuten olla. Mitä se täällä käy? Sitten mua niin tuja. Mä tulin kattaan piirrettyä.
Joo, niin teki joo.